Jaha, maanantakki puililta päivin yhden tienpätkän sain niitettyä. Nyt lähdin tuonne pitemmälle piuhtolle. Tuo tarkistettu. Tuo pitää tarkistaa. Niittämään joka aamu sännätä. Ja kun päivä on ohi, niin lisää niitetään. Tähän on niiden lämmä aina, nyt ja maanantaina. Tiistaina keskiviikkona ja torsta. Kato tuon kulmavaihteen tuon. Ei niitä kuin kato. Mennä elkemään tai tällä hetkellä. Että ne hirveästi pitäisi vuotua. Muutenhan se siinä on. Pitäisi olla. On se kyllä muut. Tuo oli tuon, minä muistaakseni laitan tuolla kierrelukitteella sen yhden kerran kiinni. Eihän seinä. Sähän nyt onkin sitten pitempi piusto sitten. Tavitissa kannoo renkaat, mitä ennen. Ne on vielä posahtu. Joo, muihin vaihtaisi uudet renkät. Mä muutenkin on semmoset mä oon vähän semmoset epätasaisesti kuluneita. On semmoista jynkytystä on. No, katsotaan. Lähettää niitä. Niin mulla on jokki niskassa tuo hirvikärpäinen. Mikä helvetti. Hirvikärpäsiä oli jo tuolla välillä. Oli kopin tuo ovo oli auki, niin takaikkunan kyllä koppi. Kusaina laittaa niitä. Jaha, siellä on luostarin tie. Kello on 22. Heti pienen tauon pien. Ei hirveästi pysty pitämään takaikkunaa, kun saisi auki olla niin viili, niin se vähän. Aika lämmin on kopissa. No ei se ole parin viikon, muutaman viikon päästä. Ei ole, ei sitten kuuman. Tuossa tänä aamuna kun niitin, niin oli vähän aikaa auki takaikkunaan. Nyt jo hirvikärpäsiä työntäytyy niskaan. Tuossa kävin kusalla välillä, niin oli jo niskassa jo hirvikärpäsiä. Nyt tuonne takaisinpäin ja sitten on siellä yksi piston tie, jonka käy mökkitien, niin kokkele. Käyhän on tuu. Tuo on kyllä suihkukone. Pelin tullut. Totto. Kulmavaihteen suihke. Täällä on hornetti. Eilen lenteli. Maanantaina käytiin tuolla kirkolla, niin lenteli hornettia. Ja palaa siinä 8 oli hornettia. Vähän sen lämpiä. Epäätkö. No ei juuri lämpeä, nyt se aika kevyyttä on. Melkein tyhjiltään pyörii tuo. Terät on, siellä on teriä. Tämä suurempi osa, ei se pahasti, ei ole kivi. Sorro on muutaman kerran nostanut. Nyt kehto pohjaan. Aika hyvä on kyllä nyt niitte. Tässä on kun ne luiskas tämän silloin viime syksynä, kun oli se tieremontti viime kesään. Aika hyvä niitte tämä nyt on. Ei pitäisi kiitellä, nyt se hajoo kaikki kappaleet.
nuo vois sahan kanssa käyvässä. Vähän näkemään este tästä kun tullaan. Niin tota. Main roadille. Niin. Näkkepähän tota. Liikenne hiljennää tänne päin, kun tota kesä ohi on syksy. Siinä on paksuvaa kaapelia. Vettävät maakaapelia noita johtoja. Tämä on tässä kasassa vielä. Tiedänkö pitkään. Eihän siinä. Lähtee jatkamaan sitä. Vielä jonkun tunnissa pjurruutta. Taavetillekin nyt vähän ulkoilua tässä. Mulkoilemassa. Taavetti ihan sopiva. Pelille joutuu semmoisia koukkauksia tekemään. Semmoisia puskia, mitä on tuolla, niin aina koukku. Takavetossa on kätevä. Kouköyriä, kätevä köyriä. Taavetin kanssa ajetaan, joo. Kyllä. Joo, mutta eihän siinä. Etkä osso mitään. Kusein ja tota jatketta. Suihkari siellä Mörvässä oli. Tota, Kuopiosta oli 8 Hornettia, oli siellä Romaniassa, siellä Naton tehtävällä olivat. Nyt tuntuu olevan Hornetit takaisin kotiin. Ja lisäksi muutenkin tuo Rissalahan oli kiinni tuo lentokenttä. Sillä se iso lentokenttä remontti ennen piälysti sen kiitotien. Niin. Mutta nyt se viime viikolla aukesi. Missä mä? Ei satu siliin. Näissä tussiliin. Keväällä ne jyris melkein joka päivä tielläkin jyris Hornetit. Nyt ei oo. Vähän hiljasta on nyt kesän aikana. Kauhan niitä ois kahtu kun näki, mutta ei niä. Onpa jyti. Hirmune. No. Että minun lähtee jytisemään, mulla mennään mulla yöpuolessa ennekä pihassa on. Joo. Aha, kello on 3:30. Nytpä ne on niitetty. En tiedä kelepa, kun tuo kenellekään, mutta... Hyvä taavetti onkin välillä aina ulkoilu. Tuolla sivutiellä, mikä kävi, siellä on aika paksu. Tuo vähän pitää. Kyllä me nyt lempövät sitä sai puoleltaan, mutta... Eihän tuo varsinainen hirveä. Tuommoinen ohut pesa, mikä tässäkin on noussut ja heinämännöä hyvästi, mutta... Eihän tämä nyt mitkä semmoinen pesakko murskain oo. Se ei saa tuonne postinkaan vaikka. Davidin kanssa ajeltiin monta tuntia. Kylläpä se siistiintyy, tuo siistimän näköinen. Ei turjata sitten. Jos muutaman vuoden se on niinku tuolla nuo sivutiet, niin tota... Jos jäi jopa se on muutaman vuoden... Niittämätä, niin se on kauhean näköinen.
muutama piston tietona. Pistotie tuolla siellä, kun ei ole niitetty koskaan, niin siellä on melkein kohta motolla saa tehdä. Iso puulenti äsken. Tässä kaikki taas ihan ehjäksi. Kyllä ne taas tiedä. Tuona se niinku... Mutta ei tossa nyt kovin paksua ollut, paitsi sillä sivutiellä on ihan paksua. Kuka ne on käynnä lehe. Sivutiellä vähän paksu. Joo! Ilta maksessa käyn vähän pienen tauon. Ennenkin minä sitten tämän parkkeeron tuota mielessä on se, ennenkin minä tuon silippurin sitten, kun tuota en tiedä, pitää katsoa pesi huuhtoko vähän tuosta. Ruukalla vaikka käypä kahta. No nyt on niitä. Silippur, no aikansa kestää. Se on tommossa ohuessa, mutta ei se niinku semmosen paksun pois alkaa olla, niin ei se semmosessa kyllä kestä, kun tuo niitto vielä. Vielähän tuo tämän kesän kesti kasassa ehkä ja ensi kesässä ei tiedä. Onko itse kasassa en. Joo, mutta käypään tuota. Käypä pitää meitä. Käypään katsomassa sen. Mennäkö me saadaan tuo. Tähän on. Ennenkin me saadaan tuonnein parkkiin sitten tuo. Mä ruukeen vähän huilat. Sikään katon tänne saahan, kun tällä tämä koivikko kovassa kasvussa, kun sillä harvensin sen silloin tuota pari syksyä sitten. Niin. Tuohon on lepikko on noussut tuohon, kun näitä leppiä tuosta katkasin. Ja noussut lepin. Näihin pitäisi nyt levittää sitä pohjaa. Koivut ei sitä niin tarvinnut tuota kuusta. Tänne, jotta saanko tänne. Tähän teillä on se vene. Potski, niin tuota. Saisiko tänne pieniskö? Pääsiköhän tänne kummaan? Se ei jäänyt sen kummaan. Mitähän tässä olekaan? Odotamme. Kyllä hirveästi ampujaispesi. Pesi ja ampujaisten. Jalankaan. No ei tiellä oo. Tässä on se. Tässä on mitään kuivattuun. Tänne sopii tuo. Silippuri. Minä saan sen trukkipiikellä tänne. Venettä vettää vähän tuonne päin. Siinä on lapsuuden aikainen pihapu. Kyllä se sinä nousi. Onko selkinä tuu? Etille antamassa pesseä. Jälläkin on parempi.
näköinen pihapuu. Koivuni rippaa oksin. Pyrkän leikä, paskan ja kenkän ja tuollaka nyt saatana ja oknaula ja kiinni. Lahke, tappa. Tähän se kyllä sopii tuu. Tuota siirrä vähän sivulla tuon otan kanssa. Tähän se sopii. No ei tarvitse tuota... Minä siitä sen... No perhä tänne se kyllä sopii tuo koko runko. Ensin tois leikkuriin tuota trukkipiikeillä tuohon. Minkä nyt sen trukkipiikillä, niin se sopii tähän. Kahtos sitten sopisiko tuo. Sopisiko tänne tuo. Tuota, tähän tuo se runko. Kun hän ei ole koottuna, niin se ei ole kovin iso. Niin trukkipiikillä on tuo senkki tähän. Venettä siirtäisi vielä. Tuo on vanha vene tuo. Minä tuota... No tuolta on särkynä laita, kun se oli tuota... No ne katous. Se lum oli tuota painanut ja romahtanut se katous, niin se on tämä venesärky sille. Tämä on lapsuuden aikainen vene, tämä muista. Tällä on monet reissut tehtiin silloin aikoina. Poikasena ollessa, niin minä on tässä on istunut tuossa kohti. Tuossa on istunut pienenä. On hyvä tukeva vene, 20 terhi oli tässä perässä. Niinpä on kaikki ne vaan veneet jääb tänne, eikä niitä ole sitten ennen milloin. Tuossakin ovi on. No niin se jää venne tänne. Kaikki jää tuhoutuu tänne. Semmosta se on. Tämä oli tosiaankin, oli. Muistan vielä kun tämä vene, mä oon entinen pollissivene Tuusniemeltä. Tämä. Ja hyvä tukeva vene. Muistan kun maalasivat tuon tuota. Mä oon niin kuin enon ja... No isän niin kuin porukan vene. Sillä on tuollakin suorissa käyty, missä nyt on isän kanssa käyty busterilla. Tällä on käyty ja ajeltu siellä. Kuvaakin on, kun isän kanssa ajetaan tuota, siinä, missä oli se kallio, mikä oli se särmä. Niin siinä ajettiin isän kanssa ohi siitä. Minä istun pienenä poikana tuossa. Tuossa kohti istun tuossa. Isä istui tuolla kohti. Niin se mä. Tänne minä suon tämän. Tänne mä tämän suon. Kun tuolla trukkipiikeillä sen tänne. Saattais olla, että se saattais torven kanssa sopia tän. Näin kiinni. Torven kanssa suotta sopii. Ei tarvitse sitä torveikkaa irran. Tyrkkee vaan tuon. Paskattaa valtavasti. Tämä alkaa sotusta noita matalammaksi noita.
Siihen minä suhantun. Siihen minä sen suhantun. Tuon silippuri. Se onkin sitten kätevä otto. No ei kiitellä. Ei pii kiitellä. Ei, koskaan ei pii kiitellä mitään. Että jos on elossa ja sillä tavalla ensi kesänä, niin sitten sopi sillä niitte. No pitää pikkusen aikaisemminkin sanoa niitteen. No. Aikaisemminkin sanoin niitten nuo heinät, tienposket. Minä olen tuota, että miten minä saan sen tuolta kiskottua tuon vehkeen pois. Aina minä sen ihan hyvinhän se loppujen lopuksi. Tuonne minä saisin sen suoraan, että ei tarvitse nostaa vaan rukkipiikeille tuonne sisälle. Ja vaikka ei ole sitten rukkipiikkiä, kyllä se aina pois sieltä tulla järjellä. Joo. Sinne se männe. Siellä on minun. Tässä siellä on viime syksynä tein savottu. Ponsen kanssa tein. Siitäkin jo vuosi kohta aikaa. Mennään tuo aika niin valtavalla nopeudella. Tiellä. Tuosta harvensin sitten. Joo. Kyllä se on semmoinen. Mikähän paskalle, kun on tuossa ruuvussa, joo, hyvä homma.